Ritva Silvennoinen. Tulit Marimekon tehtaalle töihin jo vuonna 1979. Vuonna 2013 Marimekko lopetti tuotannon Kiteellä, mutta jo saman vuoden elokuussa syntyi Kiteen tekstiilitehdas. Mitä tälle tehtaalle kuuluu tänä päivänä? Yhä edelleen tehdään Marimekolle noin 70%, ja sitten on paljon näitä design-tuotteita täällä lisäksi ja trikovaatteita. Suunnittelija Lotta Mönkäre, sinä teetät mallistojesi vaatteet täällä Kiteellä. Minkä takia? Haluan, että vaatteet tehdään Suomessa. Kotimaisuus on tärkeää. Ja sitten, että täällä on niin hyvä tietotaito ja osaaminen, että on tosi helppo tehdä täällä ja yhteistyö sujuu tosi hyvin. Ja aina kun on tiukka paikka, niin joustavuutta löytyy. En voisi olla onnellisempi valmistajasta. Sinulta, Lotta, on tässä viime vuosina mennyt pukuja myös linnanjuhliin. Minkä tyyppisiä juhlapukuja ihmiset haluavat näin arvokkaaseen tilaisuuteen? No vaihtelevasti on mennyt tästä pitsimalliston tyyppisiä ja sitten on mennyt tästä villavaatteesta. Että on ollut, ja tyllimekko on ollut sit siinä alaosana, että hyvin monenlaisissa materiaaleissa voi mennä sinnekin. Että. Tänäkin vuonna mallistostasi on nähdään puku linnanjuhlissa, mutta vielä toistaiseksi haluat ilmeisesti pitää pienen salaisuuden. Joo, en nyt vielä ala tarkemmin, säädykön yllätyksenä.